No niin, ottelu on päättynyt 1-4 KuPSin voittoon. KuPSin valmentaja niin Honkavaara. Mitenkä sä tämän päivän pelin näit tuota kentän laajalta? No meiltä oli hyvä peli. Siinä oikeastaan 3-0 maalin jälkeen Kemi sai toki otetta, rupes liikuttaa palloa nopeasti ja miehet alkoi ehkä enemmän liikkua ja teki sen meille sen lopun vaikeaksi, mutta siihen asti niin kyllä me oltiin vahvoja ja nämä pelit on oikeastaan kaikki tämän kauden pelit on ollut ihan hyviä esityksiä meiltä, että hyvä nyt saatiin niin puikkojen väliin osumaan ja Sorsa maali esimerkiksi pikkusen onnea, vaikka pelaaja varmaan itse sanoi, että se oli hallittu laukaus, mutta kerran näinkin, että meillä on pikkusen onnea ja kokonaisuuteen tosi tyytyväinen. Lopussa muutamalla pelaajalla Gabrielilla alkoi vähän jalka painaa ja Saksmanilla alkoi jalka painaa, teki pojat niin paljon hommia, että sit vähän menetettiin otetta siitä keskialueesta, mutta hyvä miehekäs esitys. Oliko niin kuin erityisiä onnistujia tämän joukkueessa? No kyllä Nissilä voi varmaan mainita. Nissilä teki niskalimassa hommi, liikkuu koko ajan ja oli aktiivinen ja sitten oikeastaan topparipari oli aika vahva. Ehkä loppuun lukuun on nyt aika paljon painetta, mutta Nissilä nyt voi ehkä mainita, että pelastus kymppipaikalla hyvin ja Saksman, oikeastaan koko keskikentän kolmikko Saksman Gabriel, niin oli ihan vahvoja tuossa. Hyviä katkoja ja hyviä riistoja saatiin ekalla jaksolla ja niistä on voitu enemmänkin tehdä, mutta 4 maalia niin kuin pakko olla tosi tyytyväinen. Kiitoksia. Jari Oma, miten sä? Se on tuo KuPS ollut aika vaikea vastus. Joo, tässä äsken kerralla nyt saatiin KuPSille kuitenkin tehtyä maali. Mutta ei me oltu tänään oltiin ihan vastaantulijoita, että KuPSi pelasi hyvän pelin ja me oltu yhtään niin näytetty vaarallisella tuolla niin hyökkäyspäästä. Kyllä me välillä hierottiin pallon siellä alhaalla ihan ok, mutta ei niin kovin montaa laukausta saatu sinne. Mutta tietenkin lopussa, kun tuli tuoreita jalkoja kentällä, niin se niin sitten alkoi vähän näyttää siltä, mitä se pitäisi näyttää. Että sinne alkoi tulemaan juoksuja ja Karjalainen ja Lehto, Salazar tuli ihan hyvin tuonne kentälle ja toivottavasti. Tarvittava piristysruoskuus, mitä me nyt tuohon tarvittiin. Ja tuo maali saattaa olla niin tärkeä meille, että se antaa taas tietyn boostin tuohon tekemiseen. Ja enemmän tietenkin otettiin tästä pelistä, että viime vuoden KuPSin pelit, kun muistaa, niin meillä oli hyviä pelejä, vaikka me ne hävittiinkin. Että jäi vähän niin kuin hampaat koloon, mutta tänään me ei kyllä näytetty sitä yhtä, että niin me oltaisiin ansaittu tuo voittaa. Oli se niiden karvaus, kun se oli kuitenkin tuntuu, että se peitti niin periaatteessa alalta lähtien sen. Jääkikko miehen. Niin. No niin, no, anteeksi. Se, mutta se, siitä puhuttiin, että se olisi kuitenkin ollut sillä suht helppo ohittaa, koska siinä oli sitten taas heidän kärkipräsäjiä ja siinä keskikentän. Ja sitten puolustuksen välissä oli tilaa, että siihen me oltaisiin saatu vaan pelattua, mutta me ei saatu siihen pelattua. Että siinä olisi ollut kyllä tilaa pelata siihen. Mutta ainahan se tuossa on sellainen tietyn uhka, jos sulla on pallo ja joku tulee sua kohti hyvällä vauhdilla, niin sulla on vähemmän aikaa miettiä ja silloin sun päätökset on monesti vähän semmoisia hätäisempiä, mitä silloin ei ole kukaan antanut sulle painetta. Et se on vaan se niin hienous, mitä jalkapallossa pitää tehdä ja KuPS teki sen tänään hyvin. Mites? Tulos on 1-4, mutta oliko onnistujia kuitenkin joukkueessa? Ilahduttiin nuo pojat, kun tuli kentälle. On ottanut tietenkin hekin peliaikaa ja nyt kun ne tulee, niin tuolla se pitää ottaakin. Että siinä on niin valmentajalla aika heti miettiä, että okei, että pojat on täällä hyvällä asenteella ja tekee töitä, niin että sinne varmasti peliaika on tulossa tulevaisuudessakin. Kiitoksia. Arvo herrat, onko kysymyksiä? Miten tuo 0-2 maali, niin oliko se kova keskitys vai tuuliko siinä autta vai miten se on mahdollista, että sieltä voi mennä maaliin? No ei se Vimmon SIK teki samaa leutumaa. Eikö se Sorsa sanonut hallittu laukaus? Joo, se niin se sanoo. No en mä tiedä, hyvä keskitys, jos se voi maaliinkin mennä. Mut en mä usko, että siinä mikään tuuli, mutta ehkä se vaan haki semmoista kovaa keskitystä. Komea maalihan se loppujen lopuksi oli. Mutta annetaan pojalle maali. Tärkeä sinne.
Otsisin oli varmaankin tuo alakuun, kun sai ne kaksi aika suht nopeasti niitä maaleja, niin siinä oli vissiin KuPSilla aika helppo ottaa kontrollia peliä. No, se oli tietenkin sehän helpottaa tilanteen, kun kummankin eka maalipeli vähän semmoinen niin turha muurista, kun se pomppui siihen kuulettuista ja siitä vetoa. Ja sitten toinen tietenkin tuommoinen, niin kyllähän se nyt vähän lannistaa, mutta ei se KuPSissa sillä näkynyt, kuitenkin lähdettiin hyvin, mutta tämmöistä. Joo. Niin Aalto, oliko loukkaantuneena vai? Joo. Entä missä tuo Omar Jara? Jama. Sama juttu. Onko minkälaisia loukkaantumisista? Hei, ei kannata mulle etsyä semmoista. Alaraaja ja yläraaja. Miten Ats puljetti? Oli kuumessa. Meillä on ollut kuussa Aalto kiertänyt melkein joko joukkueen tässä ollut, että on se risainen viikko. Sillä laillakin tuntuu hyvältä, että on ollut rannan karit ja Atsinu jäi pois ja Ruben Gabriel on ollut kipeänä ja semmosia. Siinä on ollut muitakin, mutta toivottavasti se on nyt selätetty. Oli kyllä hankala viikko. Miten oletko minkälaisia ajatuksia nyt sitten, nyt on marjahinta perjantaina ja näin, niin mitä tai minkälaisia? Minkälaisia herätyksiä ja minkälaisia kuvia? Tämä ihan perusteisiin vaan takaisin, että jollakin jutulla me ollaan päästy kakkosen tänne liikaa ja jollakin jutulla me pärjättiin viime vuonna. Ja meidän pitää vaan niin opettaa nämä jutut tietenkin näille uusille kavereille ja tehdä niitä hommia. Tässä on nyt 25 pelaajaa ja muutama valmentaja ja jos me yhdessä se laaditaan ja tehdään, niin silloin se tulee hyvä. Se vaan kaikkien pitää uskoa, mitä me tehdään. Meillä on aika hyvät suunnitelmat tuohon ensi viikolle. Kiva matka tulossa Marjaan. Oliko Jani, voiko KuPS tästä vielä parantaa? Eikä tällä aika täydellinen. Huono kysymyksen kysyikin. Ihan hemmetisti voi parantaa. Että, parhaimmillaan siinä oli siinä oikeastaan se eka puolen lopussa, toisen puolen alussa oli sellaisia piikahduksia, että mitä se pitäisi olla. Että aika nopeasti ohitettiin tämä linja ja mentiin nopeasti eteenpäin. Eihän meillä ole puhdasta peliä, niin kuin nolla peliä. Se on näitä viltaisella, se on reaktio siinä, että kyllä me sitä jahdataan vielä. Että vähän liikaa meillä aina kolisee omissa ja tulee sellaisia vaiheita pelissä, että me ollaan tavallaan menetetään momentum. Et siinäkin kun se pallo kävi tolpassa ja se peli olisi käytännössä ratkennut siihen, niin Kemillä aika paha vastahyökkäys siinä sen heti sen jälkeen. Ja niin ne vaan kääntyy nämä pelitkin aina pienistä asioista. Niin. Mutta kyllä meillä on paljon parannettavaa. Pelataan paljon aktiivisemmin kuin viime vuoden KuPSi ja meillä on harjoittelu muuttunut aika lailla. Meillä on semmoista espanjalainen fysiikkavalmentaja, tehdään niin tosi paljon pallon kanssa. Meillä on semmoinen iso prosessi menossa ja sikäli niin teki hyvä tämä voitto, että pelaajatkin saa lisää uskoa siihen prosessiin, että tämä on ollut oikealla tiellä. Ja sikäli niin tämä oli tosi tärkeä voitto meille. Jos ei muuta kysymyksiä, kiitoksia. No. Hyvä Tero.